meinaa tarjota täällä. Ilmastoinnin kompura on rikki, niin uusi on kyllä haettu, mutta ei ole kerennyt vielä laittaa kaveri paikalleen. Eli palaa mun liätevaunu, millä ajan testit vähän tonne pellolle. Tosta noin ja tätä on vähän taaksepäin. Noin. Se on hienosti tää. Saa tosta, ettei tarvi mennä käsin tekemään. Mä voin vähän takaikkunaa, on niin kuuma. Ja sitten noin, nyt on imu päällä. Se sitten täyttää ton palan mun tota pysyyn, niin tää on kyllä helppoa tää, mitä sä täytät, niin ennen sai hyppiä viimein letkunkaan, niin nyt se on onneksi toisenlaista. Mä voisin seuraavaksi ottaa tuossa pientä kuvaa, kun mä menen tonne pellolle, niin katsotaan siinä ja ihmetellään, että mitä siellä on. Jatketaan sieltä pellolta, niin katsotaan sinne. No niin, nyt olisi peilinäkyvää tässä, kun mä ajelen, niin ehkä tuolta näkee sitä, mitä mä näen peilistä, kun mä levitän sen. Niin katsotaan, kun asia etenee. Onneksi niinku siirtymää ei oo paljon, ei oo monta sataa metriä, niin se on ihan jees. Ajellaan hissukseen, niin siinä. No, kaveri käynyt ajamassa, niin pitää vähän katsoo, että missä on sen tota ajamat, niin noin. Nyt päästiin tähän itse pellolle, niin nyt mä rupeen vetää vehkeitä auki tossa, niin näkee. Sieltä tulee nyt leveäne molemmin puolin. Avataan vähän luukkuun, niin se on happea. Ja no, eli se on tosta vetänyt, eli toi pääty pitää pyöräyttää, niin tällä saa aika loivat käännökset tehdä silloin. Aina katsoo mieluummin sillä lailla, että kuivat tennarit on tässä ratkossa, ettei tarvii tää pitkin tota paskaa, niin sehän on aina silloin. Ja huomaa, että kun on aika leveet tossa, niin ettei niinku törmäile mihinkään.
Ja sitten pitää olla noin veitses niin ylöspäin, kun jos peruutat, niin muuten käy ohreisesti. Se vähän. Seuraava pykälä, mikä on sopiva. Nyt ainakin sai tulleen heti, kun huomasin. Tällään sitä vaan pitää sitten ajella ja vetää.
voi tehdä ajaessa, yleensä mä sen teen. Mutta nyt ajattelin, että ei pompi niin paljon, niin näet. Noin, nyt kolahtiivi se on se niinku kiinni. Tätä myöten, kun renkaat töittöön. Saa katsoa vähän miten ajaa.